punaajan paperi lyhtävärä kauppa. Mikä ne lyhtävärä oli? Siinä on ylellisyyttä. Tarve. Neulat. Kukkarat. Kato tuota valikoimaa. Se on ihan hirveästi. Tuota valikoimaa. Itsellä on hirveästi tuota... Hintatiedotuksia. Postikortteja ja... Missäs ne napit? Nappia. Tuolla on noita, kato noita tommosia... Tuolla on nappeja tuolla vasemmalla. Niin onkin. No, niin. Tuossa on lankaruulia. No, lankaruulia. No, noita, mitäs noita on noita tuo valikoima mikä on hirveä. Mikä? Joku ei tuossa tarjana ole tuo eloenä asemana. Suklaalevy on aika saman näköinen. Mm. Tuolla noita... Mitäs noita tuo? Tonkkia. Maitotonkkia. Mm. Suuruuska. Alun on ollut. Tiedätkö? Mm. Suuruuska. Tuo työmies sanoi, että Lupi. Lupi oli aina sitä, mitä se kävi ostaa se Männyn Lauri. Tuo Lupi. Saimaa ja... Tuo vihreä tuossa. Saimaata ja... Niin, mutta tuo Lupi oli semmoista, mitä tätä... Työmiestä. Ostaa se. Työmiestä se. Kova tupakka. Täällä on myös kokeita. Makaronia. Rusinoita ja luomia. No, suola on tässä. Entä oltais aina perustarvikkeet? Täällä on tämmösiä pieniä. Perustarvikkeet se on. Täällä on karkkia. Piimää, kermaa. Siivottomuus kielletty lukee tuossa minun kyltti. Tiedätkö? Siivottomuus. Täältä kuulkaa, se on Marsan kauppaan tullut. Katoopas viisi täällä, mikä kuva on seinällä. Tuolla ylhäällä. Rusina kuva. Tämä, mikä? Mikä on tuttu kuva? Aitosukujata. Niin, elo. Ai onko nää kukuisiinsa? On, mutta ei niitä myydä siellä, ne on vaan esillä siellä. Siinä on kaupan ikkuna. Aha. Aika ihana luvutettava.